Kiitos Martti, se oli hieno veto. Mitä sanovat tuomarimme Jaska Saariluoma? Joo, mahtava meininki, Martti. Jos alussa ehkä vähän jännittikin, niin biisi meni kyllä tosi upeasti. Tää on älyttömän hieno biisi. Joo, ehkä niin. Martti, pakko kysyä, miksi sä valitsit just tän kappaleen? Mä olen järjestänyt useita lastenkutsuja. Eli hetkinen, sori, ymmärsitkö nyt oikein, että sähän oot sinkku? Kyllä. Sulla ei ole perhettä? Ei. Ja sä järjestät lastenkutsuja? No kyllä järjestän. Saanko mä kysyä, että milloin sä oot siis viimeksi järjestänyt lastenkutsuja? 8-vuotiaana. No tietysti. Okei, joo. Joo. Tää selvensi, me tässä ehdittiin kelata jo vähän kaikenlaista. Niin Joo, eikö unohdetaan koko tää juttu? Siis hyvä veto. Hyvä meininki. Joo. Kiitos Jussi Kuusinen ja Jaska. How about a visit?